Tavattava tyttö. Emo neuvoi poikoansa, vaimo lastansa varoitti. Ällös vainen poikaseni, juosko juhlina kosissa. Tyttöä ei piä tavata kiviseltä kirkkotieltä, siellä veltotkin verassa, laiskat lainavaattehessa, pahallakin paita päällä, tuhmimmalla päätukossa. Tyttöä pitää tavata riihestä rimuamasta, heinästä hämyämästä. Jok on riski riihenpuija, hempulainen heinän lyöjä. Tyttöä pitää tavata kivenpuusta kiikkumasta, käsivarsin vaappumasta. Navetasta nainen saa, riihestä rivahka piika. Taitava talon miniä, korjakotoinen vaimo, jok on joutuisa jalalta, sormilta hyvin soria. Askareihin aina valmis, valpas aamulla varahin. Kanteletar.